No kyllähän tämä tukee tätä hallitustyötä, missä itse on ollut jo useamman vuoden mukana, niin ihan täydellisesti ja monena iltana ja aamuna on miettinyt, että hallitustyöskentely on niin vastuullista, että jos tähän ei käydä kursseja, niin mihin muuhun sitten tulisi käydä kursseja? Tämä on ollut tosi kiva napakassa muodossa. Ne lakisääteiset asiat, mitä hallitustyöskentelystä täytyy muistaa, mutta myöskin erittäin hyviä käytännön esimerkkejä yritysten edustajien kautta. Ja sitten lisäksi tosi mukavaa keskustelua näiden kurssilaisten kanssa, jotka tekee kutakuinkin samantyyppistä työtä kuin itse. Ollut todella hyvä koulutus. Odotukset oli korkealla saamien tietojen perusteella ja on saanut todellakin hyvää pohjaa hallitustyöskentelyyn, hallituksen jäsenten rooliin. Hyviä keskusteluja ollaan täällä käyty ja tämä antaa hyvän pohjan kyllä jatkoon. Tosi mielenkiintoinen kokonaisuus. Äärimmäisen hyvät luennoitsijat, tosi hyviä keissiyrityksiä ja kaiken lisäksi tosi hyvää verkostoitumista. Suosittelen kyllä kaikille lämpimästi.